Tervetuloa meidän The New Homesteaders podcast-kanavalle. Tänään on meidän ensimmäinen suomenkielinen jaksomme. Me teemme tietoturvasta ja yksityisyydestä podcastia. Ja meillä Liamin kanssa on pian menossa lapset kouluun. Ja haluaisimme kuulla koulujen IT-maailmasta, koska ei kouluissa ollut läppäreitä silloin, kun me kävimme koulua. Ja täällä meillä on opettaja Vesku antamassa meille ensikäden tietoa. Tervetuloa, Vesku. Kiitos paljon. Haluaisitko sä kertoa itsestäsi jotain ennen kuin aloitetaan? Mä oon tavallinen luokanopettaja, joka on omassa koulussa yksi digi-AV-vastaavista. Siltä Eli kuulostaa siitä vinkkelistä. Kuulostaa erittäin hyvältä vieraalta juuri näihin kysymyksiin, mitä mä oon tässä valmistellut. Aloitetaan vaan. No, mun slaidien nimi on se datadiili, josta vanhemmille ei koskaan kerrottu. Kun lapset aloittaa koulun Suomessa, niin heille annetaan Chromebookit tai Windows-läppärit ja sille käyttäjätili koulun puolesta. Eikö mä oikein ymmärrä? Käyttäjätili tulee suht automaattisesti, kun kouluun mennään. Sitten semmoisia ihan omia koneita ei nyt ihan joka koulussa ainakaan anneta. Esimerkiksi meidän koulussa ne on yhteisiä, vaikka ne osoitetaan jollekin oppilaalle, että pysyy paremmassa järjestyksessä, mutta kaikki pääsee koulun tunnareilla kirjautumaan mihin hyvänsä koneelle. Chromebookeja on nähnyt jossain muissa kouluissa, mutta nyt tässä. Okei, ja sä oot ala-asteella. Joo. Eli ekaluokkalainen saa jo Microsoft-tilin. En ole ihan varma. Mä oon itse ollut tekemisissä nyt 3-6, että on käytännössähän 1-2 ei ole tarvetta kovin paljon tullut koneen käyttöön. Että se vähän varmaan riippuu opettajasta, missä tahdissa hän haluaa sitten ottaa niitä käyttöön. Niin. Mutta eli kuitenkin se mahdollisuus siis on. Joo. Millaisia palveluita te käytätte, just vaikka nyt teillä on Microsoft, niin mitä kaikki te teette sillä? No, yleisimmin niin käytetään kirjoitusohjelmaa, mutta ei mitenkään hirveästi. Ehkä enemmän sitten Googlessa. Google-hakua ja Classroom on aika suosittu. Opettajien ja koulujen välillä on paljon eroja, että kuinka paljon digilaitteita käytetään, niin välttämättä oppilaat ei hirveän paljon sillä koneella ole, eikä näille alustoille päädy. Classroom nyt tuli mieleen Googlelta ja Microsoftilta Wordi tekoäly, että sitä varmaan jonkun verran jo käytellään. Aivan, mä en ottanutkaan huomioon jo. Joo, että tehdään niin kuin ala-asteikäisetkin totta kai käyttää jo tekoälyä. Mihin kaikkea? Joo, itsellä on vähän vanhempia oppilaita, niin ne osaavat itse sitten mennä selaimella johonkin tekoälyyn ja kysellä siltä asioita, jos tulee tarvis. Varsinaisesti Joo. No, tehdään vaikka jonkun oppiaineen tehtäviä ja sitten siellä voi olla oppikirjoissa aika yleisesti vaikka se viimeinen aukeaman tehtävä on semmoinen, että haet tietoa. Ja sitten isommat oppilaat osaa sen koneen kirjautua sinne omin nokkineen sen tiedon. Ja kysyykö sitten kanssa, että siltä on 1+1? Ei sentään. Okei. Eli niin kuin luonnontieteen tunnilla vai millaisella tunnilla on niin kuin viimeinen tehtävä, että hae lisää tietoa? No, ympäristöoppi, historia, yhteiskunta. Okei. Että heti tekoälyä pienestä pitäen. Joitakin vuosia sitten on laitettu Googleen hakusanaa, mutta nythän se on sitten siinä hakutulosten mukana tulee se Geminin vastaus, niin sitä varmaan käytetään. Tuleeko sieltä sitten yllättäviä kysymyksiä, niin kuin, että mitä ei koulukirjoissa ole? Että se antaa jotain ja sitten oppilas kysyy, että hei, että
vaikka että pitääkö tämmöinen ja tämmöinen paikkansa, mikä on koulukirjan ulkopuolelta? No, on se tullut esiin. On ainakin itse sen muistanut nostaa esiin, että on niin kuin näyttänyt kokeeksi heille screeniltä, että haetaanpa nyt yhdessä vastaus johonkin kysymykseen vaikka, mitä joku Kustaa Vaasa on sanonut, niin, tai pitääkö joku paikkansa. Sitten me saadaan tekoälyvastaus. Sitten siinä vähän omaa ajatusvirtaa selostelen, että käydään katsoa täältä vähän lähteitä ja arvioidaan, että voidaanko luottaa tähän ja näin. Tuommoista ajattelutapaa, että suhtautuu kriittisesti niihin tekoälyn vastauksiin, on koittanut ujuttaa silloin tällä. Joo, no se on varmaan IT-vastaavalta ehkä tuleekin mutta osaako se kuvitella, että niin kuin joku 80-vuotinen mummo niin ei ehkä osaa sanoa oppilaille, että hei, tekoäly näkee. Mun mielestä aika hyvin on yleisesti tiedossa, että tekoälyn heikkoudet. Että luulen, että keskimäärin osataan olla vähän skeptisiä. Onko ihan vähän asiasta poikkeava, että silloin kun mä kävin kouluun, niin oli tosi vanhojakin opettajia. Että onko se edelleen sellaisia, että eläkeikäläisiä opettajia? On tietenkin, ja jos tarvitsee tietotekniikka-osaamista, niin kyllä siellä vielä vähän näkyy se, että 60-sissä ehkä niitä osaamattomia vähän enemmän kuin 40-sissä, mutta ei mitään. Kyllä siellä ylivoimaisesti suurin osa on jo viimeistään korona-aikana uitettu digiasioissa. Aivan, niin tietysti. Kyllä. No tämä me itse asiassa kysyttiin jo, että mitä lapset tekevät laitteella. No miten vanhemmille, kerrotaanko vanhemmille asiaa käytännössä, että hei, tietääkö vanhemmat, että koulu on luonut lapsille Microsoft-tunnukset ja käyttää Microsoftin tuotteita, palveluja ja Googlea? Se, tuolla Vilmassa on sellainen suostumuslomake, mihin liittyy Googlekin. Et siinä vaiheessa, kun otetaan sitä tietokonetta käyttöön, niin sieltä sitten huoltaja käy täppäilemässä suostumuksia. Eli Vesku lähetti tämmöisen Computer Terms of Handover and Terms of Use-lapun, mikä vanhempien pitää niin kuin hyväksyä, missä sanotaan, että pitää korvata rikkoutunut läppäri ja niin edelleen, mikä sinänsä meitä ei tässä meidän podcastissa kiinnosta, vaan meitä kiinnostaa tämä osuus. The borrower commits to adhere to data protection and data security guidelines and rules issued by the Education Division and the City of Helsinki. Eli oppilaalta ei kysytä hyväksymään Microsoftin käyttäjäehtoja, ja oppilaalta ei kysytä, tai vanhemmaltakaan ei kysytä hyväksymään Microsoftin käyttäjäehtoja, vaan heitä vaan sanotaan, että hei, muista totella niin kuin Helsingin kaupungin säädöksiä. Mutta ei niin kuin Microsoftin käyttäjäehtoja. Ja tästä me päästäänkin itse asiassa hyvin meidän pääteemaan. Vaihdetaanpa takaisin tuo taulukko. Joo, pahoittelut, jos johdin harhaan, että me muistelin, että siellä olisi ollut tämmöinen Google-täppä jossain. Mä puhuin jostain sitten muusta. Joo, eipä ollut. Joo, no tätäkin me itse asiassa käsiteltiin, että työkaluja päivittäin. Ymmärrätkö sinä ja ymmärtävätkö mielestäsi useimmat opettajat, kuinka paljon tietoa niin kuin oppilaista kerätään just sillä, että ne tekee läksyt ja kysyy tekoälyä? No, kyllä se ymmärrys saisi varmaan parempi olla, mutta katson sitä optimistisesti, että on se tieton lisääntymässä. Joo. No entäs tietääkö vanhemmat, kuinka paljon lasten tietoja lähetetään niin kuin Googlelle tai Microsoftille päivittäin, ja minkälaisia tietoja toi Microsoft kerää lapsista? Mä oon miettinyt, että olisiko siellä iso osa mun linjoilla, että on tiennyt jo pitkän aikaa, että sinne kun jotain kirjoittelee, niin voi sanoa hei, kyllä niin jossain vaiheessa joku kaivaa käyttöönsä, mutta koska kaikki tekee samalla tavalla, niin ollaan sitten samaan aikaan liemessä, niin ei haittaa niin paljon.
Kyllä. Joo, tätä me ollaan paljon puhuttu aikaisemmissa jaksoissa, kannattaa kuunnella. No, ne on kyllä englanniksi. No, mä pääasiassa löysin, että monet käyttää Chromebookia, mutta sun tapauksessa näköjään Microsoftia. Mä olettaisin, että ää, tietosuoja, se, että mitä dataa ne palvelut kerää, ne on hyvin samanlaiset. Eli tämä on niin kuin Google Workspace for Educationin tietosuojailmoitus, niin se kerää oppilaista, eli jos käyttäisi Chromebookia koulussa, niin se keräisi nimen ja sähköpostin ja kaikki dokumentit ja viestinnän, mitä se käyttää siellä palvelussa ja laitetiedot ja IP-osoitteet. Mä ehtisin tätä povaamaan, että eikö niiltä äideiltä tai isiltä tai niiltä lapsilta niin pyydetä ollenkaan allekirjoittamaan mitään Googlen tai Microsoftin käyttäjäehtoja. Että hei, hyväksyt sen, että kaikki sun data menee meille ja me käsitellään sun dataa. Ja sä ehtisit sanomaan jo, että ei kysy. Ei, että siellä Digi Helsingillä hyväksytään lasten huoltajien puolesta. Näyttää Joo. siltä, että jos sen koneen ottaa käyttöön ja tunnuksilla lähtee kirjautumaan ja tekee jotain, niin sitten on hyväksynyt sen, että tietoja menee Googlelle. Joo. Ja tästä se mun ajatus kutsua sut lähti, että koska eihän lapsi voi ymmärtää mitään kaikkia lakitekstiä, että jos olisi ollut niin, että lapsia pyydetään hyväksymään Googlen käyttäjäehdot, ja sitä sitten kaivelin vähän, ja ilmeni, että lapselta, mutta ei myöskään vanhemmalta pyydetä hyväksymistä käyttäjäehtoihin. Ja mä ihmettelin, että miten se voi olla mahdollista, että miten koulussa käytetään läppäreitä, mutta kukaan ei saa oikeasti tietää, että mihin he ovat sitoutuneet tai lapset. Vanhemmat ei tietää ja lapsilta ei kysytä eikä vanhemmilta kysytä. Niin mä luulen, että mä tiedän vastauksen, minkä takia ei vanhemmilta ja lapsilta kysytä. Ja me voidaan käydä tämä vähän läpi selitettynä toi kuulijoille. Eli 2025 niin korkeimman hallinto-oikeuden päätös, että vanhemmat ja lapset eivät anna suostumusta, vaan kunta allekirjoittaa niin kuin, sopimuksen Googlen, tässä tapauksessa Microsoftin kanssa. Tuossa on toi suora linkki, ja selitetään tämä auki. Eli korkeimman hallinto-oikeuden ratkaisu KHO 2025/29 kertoo, että koska kunnan lakisääteinen velvoite on tarjota perusopetusta, niin kunnan on myös sen vuoksi päätettävä, mitä digitaalisia palveluita koulussa käytetään ja miten oppilastietoja käsitellään näissä palveluissa. Tämä tekee kunnasta niin sanotun rekisterinpitäjän GDPR-lakien mukaisesti. Ja tässä se on suoraan siinä korkeimman oikeuden päätöksestä sanotaan, että Espoon kaupunki on rekisterinpitäjä, eli controller. Ja kun me mennään KDPR:n Euroopan unionin sivuilla lukemaan tämän KDPR:n määritelmä, josta tämä korkein hallinto-oikeuskin täällä kovin paljon käyttää perusteena, niin täällä se kertoo suoraan, että controller voi olla myös public authority, joka päättää, mihin henkilökohtaista dataa luovutetaan ja miten sitä käsitellään. Ja myös, että processor, eli se, joka prosessoi datan, eli tässä tapauksessa Microsoft, niin tekee kontraktin controllerin. Lapsi ei voi tehdä sopimusta rekisterinpitäjän puolesta. Lapsi ei voi allekirjoittaa sopimuksia julkisen viranomaisen puolesta. Ja lapsi ei voi hyväksyä ehtoja, jotka luovat oikeudellisia velvoitteita. Tämän takia se on niin kuin hyvin yksinkertaista sinänsä, että sä et voi pyytää lasta klikkaamaan, että jes, hyväksyn Googlen käyttöehdot. Ja lapsi ei voi kantaa GDPR-vastuuta. Ja siksi lapsi ei voi hyväksyä Googlen käyttöehtoja. No mutta myöskään vanhempi ei voi tehdä rekisterinpitäjän puolesta päätöksiä, vaikka vanhemmilla on oikeus lapseensa, niin ne ei voi silti hyväksyä ehtoja, koska he eivät pyöritä koulua, he ei valitse koulun digitaalisia palveluita, ja he eivät päätä, miten tietojen käsittelyn tarkoituksesta. Niin kuin me nähtiin siinä GDPR-päätöksessä, että se on rekisterinpitäjä, joka päättää tietojen käsittelyn tarkoituksesta. Eli se, jolla on lakisääteinen velvollisuus tuottaa peruskoulupalveluja. Eli tässä
tässä tapauksessa Helsingin kaupunki, siis sun tapauksessa Helsingin kaupunki, mutta tässä korkeimman oikeuden päätöksessä oli Espoo. Ja eivät voi allekirjoittaa sopimuksia kunnan puolesta. Siksi vanhempikaan ei voi hyväksyä Googlen eikä Microsoftin käyttäjäehtoja koulun tuotteissa. Kunta on rekisterinpitäjä, koska laki velvoittaa sen järjestämään opetuksen ja tekemään päätökset oppilastiedoista. Lapsi ja vanhempi eivät voi hyväksyä palveluehtoja, koska he eivät voi toimia rekisterinpitäjän puolesta. Oliko se perusteluni loogisen kuuloinen? Kiitos, oikein selkeä. Jolloin ainoa vaihtoehto on, että kunta allekirjoittaa tämän sopimuksen. Ja lapsilta ja vanhemmilta ei kysytä mitään, eikä heillä ole mahdollisuutta vastustaa. Että olisi hyvin mielenkiintoista tietää, jossa vaikka kun me puhuttiin, että me tehdään tästä englanninkielinen versio myös, että Liam on mukana, niin jos sä voit kysyä, en tiedä rehtorilta vai keneltä, vai olisiko se tieto sulla, että mitä jos vanhempi ei suostu allekirjoittamaan sitä läppärin vastaanottamissopimusta, niin mitä sitten tapahtuu? Todennäköisesti sitten rehtori suosittelisi opettajalle, että sovella sitä opetusta, että sitä voidaan, tai joku oppilas voi tehdä hommat ilman sitä läppäriä. Luulen, että tämä olisi semmoinen, niin kuin mitä ihan ekana tehdään. Tai opettaja itse ihan omaa aloitteesta. Ajatellaan silleen, että se ei käytä läppäriä. No, tossa on vihko. Teet tuo osa tohon. Aivan. Ja sitten siinä on tietysti se lasten ryhmäpaine, että kaikilla muilla on läppäri, miksi mulle ei ole. Voi tulla sellaista tietysti. No koetko sä, että koulujärjestelmä selittää tämän opettajille tarpeeksi hyvin, että onko te koskaan käynyt opettajien kanssa keskustelua siitä, että hei, nyt lapsilla on Microsoft-tilit, mutta kuka hyväksyisi käyttäjäehdot? Eipä oikeastaan, että on paljon muita asioita juteltavana, että ei nyt tule suoraan mieleen, että opettajille on pakollinen tuommoinen digi-APC-kurssi, niin siellä saatettiin sivuta asiaa, mutta ei se nyt tuommoinen, että välitunnilla nähdään, että hei, mitä olet mieltä käyttäjäehdoista. Okei. Niin kuin oli puhe, että se vaan nyt on. Ja se on nykyään niin normalisoitu, että klikkaa lukematta, että ei ole kellekään tullut edes mieleen, että no missä se klikki oli. Joo, näin se menee. Yhdessä mennään virran mukana. Joo, mä voin kertoa itsestäni sen verran, että mä kirjoitin aikoinaan opparin siitä, että mihin ihmiset suostuu, kun me klikataan se hyväksy käyttäjäehdot. Sen takia tämä on mulle ollut niin kuin koko ajan itsestään selvää, että hetkinen, että kuka klikkas, missä ne on ne ehdot, mitä mun lapsi tekee, kun me käyttää läppäriä, mutta nyt näyttää siltä, että lapsilta ei kysytä eikä vanhemmilta kysytä edes niitä käyttäjäehtoja. No, onko teitä, no ehkä te vastasit tähän jo, että te ette vaan huomaa, että mitä tapahtuu, mutta onko teitä niin kuin, kehotettu olemaan hiljaa näistä asioista vai te vaan satutte olemaan hiljaa? Ei ole tullut mitään kehotusta, en ole huomannut. Tällaista tai muuta. Mun mielestä siihen ei sisälly silleen niin kuin salamyhkäisyyttä, että opettajat käyttää näitä alustoja vapaa-ajallaan ja muissa hommissaan ja sitten kun on koululaisilla tuossa, niin se on niin kuin vähän sitä samaa hommaa, että niin. kun Googlet ja muut vie ja ihmiset vikisee. Luulen, että ainakin tässä isossa kunnassa, missä itse on töissä, niin ymmärretään varmaan oikein hyvin ja siellä ei varmaan puutu osaamista tai ainakaan mulla on mitään syytä epäillä, että puuttuisi. Sitten voi kuvitella pienemmässä kunnassa, että sinne voi joutua tuollaiseen hommaan kokemattomampi, niin sitten voi olla jotain virheitä. No, mä olen tuosta suoraan sanottuna eri mieltä, koska eihän kukaan voi tietää, mitä teknologiaa 20 vuoden päästä on käytettävissä. Ja miten sitä dataa voidaan hyödyntää vaikka 20 vuoden päästä. Että hyvä esimerkki, että nyt Google syötti kaikkien maailman ihmisten sähköpostit tekoälylle.
Niin eihän sitä kun sä teit sun Google Gmail-tilin 20 vuotta sitten, niin ei ollut vaihtoehtonakaan sellaista. Niin no joo, sori, mä ehkä vastasin vähän eri kysymykseen kuin mitä tuossa on kirjoitettu. Okei. Niin ajattelin yleisesti, että tajutaanko siellä kunnassa riskejä tai jotain, mutta nämä pitkäaikaiset seuraukset, tuo voi olla semmoinen, että antaa niiden nörttien ja foliohattunörttien veuhkata noista, että ei kai meillä tässä nyt niin suurta hätää ole, että ja jos vaikka olisikin, niin mitä me sille mahdetaan. Semmoinen ajattelutapa varmaan elelee, mutta tosiaan isossa kunnassa niin kyllä siellä nyt ymmärrystä pitäisi löytyä. Sitten voi olla toinen kysymys, että pystytäänkö sen paremman ymmärryksen mukaan sitten toimimaan ja vaikka yritetäänkö vaikka valita näitä alustoja, en osaa sanoa. Joo, niin. No että erityisesti, että mistä oikeuksista he luopuu lasten puolesta ja miten tietoja voidaan tulevaisuudessa käyttää. Tästä me sivuttiinkin pienesti. Voidaanko koulussa kerättyjä tietoja käyttää lapsia vastaan myöhemmin elämässä? Jos voidaan, miten se voisi tapahtua? No se kai se vaatisi jonkun tuommoisen tietovuodon, niin sitten niitä voisi käyttää tuonne sinne kirjattu koulujärjestelmiin, vaikkapa tuntimerkintöjä ja oppimissuunnitelmia ja sen sellaista, niin joku tietovuoto voisi olla vahingollinen. En tiedä sitten, vai tarkoitetaanko että tässä kysymyksessä, että voiko koulu tai kunta itse. Tämä meidän podcasti käsittelee hyvin pitkälle sitä, että millaista maailmaa me ollaan luomassa, koska kaikki tiedot kerätään kaikilta. Että, no, ehkä se selviää tässä seuraavassa slaidissa, että mitä mä ajan takaa. Ootko sä kuullut semmoisesta kuin Googlen Selfish Ledger? No kiitos, sinä vinkkasit. Joo, eli et ollut aikaisemmin et ollut kuullut. Ei ollut jäänyt mieleen, mutta sen ton tyyppinen ajatus on tuttu mulle niin kuin varmaan 20 vuoden takaa, että olin ajoissa sille vähän kuulolla sen ajan foliohattuhommista, että mihin tähän voi johtaa tämä tiedonkeruu. Joo, ettei kannata yhteenkään tämmöiseen yhtiöön luottaa, että se ajatus on mulle silleen niin kuin vanha, että en tiedä, olisinko ollut tuosta niin kauhean shokissa, kun tuommoisen olisin nähnyt silloin 2016, kun tuo tuli. Joo, mutta eli kuulijoille niin Googlen Selfish Ledger ajatuskoe tai ajatusleikki, joka on Google X:n, eli tämä Googlen kehitysyksikön tekemä salainen video, joka sitten myöhemmin vuodettiin julkisuuteen Verge-lehden toimista. Ja Google kuvitteli siinä tulevaisuuden, jossa kerättäisiin kaiken maailman dataa yli sukupolvien. Se muodostaisi eräänlaisen ihmiskunnan käyttäytymisen genomin, behavioral genome. Sitten ymmärrettäisiin, että miten ihmisen käyttäytyminen kehittyy samalla tavalla kuin vaikka DNA ja rodun jalostaminen koilla. Ja he ajattelivat, että totta kai voidaan käyttää yksilöiden ja väestötason käyttäytymisen ohjelmiseen tämmöistä tietoa. Ja mä voisin pyöräyttää teille pienen pätkän siitä Googlen Selfish Ledger-videosta. Meidän ei tarvitse katsoa sitä kokonaan. Use contemporary technology, a trail of information is created in the form of data. When analyzed, it describes our actions, decisions, preferences, movement, and relationships. This codified version of who we are becomes ever more complex, developing, changing, and deforming based on our actions. What if we looked at things a little differently? What if the ledger could be given a volition or purpose rather than simply acting as an historical reference? What if we focused on creating a richer ledger by introducing more sources of information? Once the user selects a volition for their ledger, every interaction may be compared to a series of parallel options. If one of these options allows the ledger to move closer to its goal, it will be offered up to the user. Over time, by selecting these options, the user's behavior may be modified and the ledger moves closer to its target. The codified experiences within the ledger become an accumulation of behavioral knowledge throughout the life of an individual.
By thinking of user data as multi-generational, it becomes possible for emerging users to benefit from the preceding generation's behaviors and decisions. As new users enter an ecosystem, they begin to create their own trail of data. By comparing this emergent ledger with the mass of historical user data, it becomes possible to make increasingly accurate predictions about decisions and future behaviors. As cycles of collection and comparison extend, it may be possible to develop a species-level understanding. The mass multi-generational examination of actions and results could introduce a model of behavioral sequencing. As gene sequencing yields a comprehensive map of human biology, researchers are increasingly able to target parts of the sequence and modify them in order to achieve a desired result. As patterns begin to emerge in the behavioral sequences, they too may be targeted. The ledger could be given a focus, shifting it from a system which not only tracks our behavior, but offers direction towards a desired result. Siinä kuulitte lopussa, että it offers, miten se nyt sanoo suoraan, mutta possibility to guide action to desired result, niin Google ihan puoliavoimesti heidän itsensä sisällään visioi, että he voi alkaa kontrolloimaan ihmiskunnan tulevaisuutta sillä datalla, mitä he kerää. Tämä, no ehkä vai haluatko sanoa jotain ajatuksia? Joo. Eipä siinä tuli mieleen, että kuinka paljon se vaatii sitten puhelimen kautta he voi ohjailla sitten hyvän tiedon kanssa sitä ihmisen käyttäytymistä, mutta olisiko siinä sitten tulossa jotain muitakin laitteita käyttöön tai reittejä, miten saadaan niin kuin entistä vankempi ote siitä ihmisestä? Vai voidaanko pelkällä puhelimella ruveta ihmisen elämää ohjailee siinä laajuudessa, mitä nämä tavoittelee? No sehän riittää, että jos sä voit ohjata, että mistä ihmiset ostaa banaanit, niin sullahan on silloin jo sivilisaatiotason kontrollia ihmisten banaanien ostamiskäyttäytymisestä, että kaikki lähtee pienestä. Tähän itse asiassa tästä Googlen Selfish Ledger-videosta tuli mieleen yksi toinen, minkä mulla olisi kannattanut laittaa näihin slaideihin. Eli Facebook, jos sen paljon nyt valehtelee, niin 2012 teki kokeen 700 000 ihmiselle, että puolelta he poisti feedistä osan positiivisista viesteistä ja puolella he poisti feedistä osan negatiivisista viesteistä. Ja sitten he rupesivat katsomaan, että muuttuuko niiden käyttäytyminen Facebookissa sen perusteella, että he näkevät vähemmän tai enemmän negatiivisia ja positiivisia viestejä. Ja lopputulos oli se, että Facebook pystyisi kontrolloimaan ihmisten mielentilaa ja käyttäytymistä. Ihan vaan sillä, että sen aikainen tekoäly käsitteli, että onko tämä viesti positiivinen vai eikö, ja näytetäänkö se vai eikö. Niin ne implikaatiot, että mitä kaikkia pystytään tekemään, on ihmiskunnan tasolla on periaatteessa loputtomat. Ja mulla nousi niskavillat pystyyn, kun mä tajusin, että lapsilla ei ole oikeutta sanoa juuta eikä jaata siihen, että mihin käyttöehtoihin he suostuvat mennessään kouluun. Joo, kyllä tuossa niinku riskiä olisi arvioitavaksi. Mun näkökulmassani, eikö se, että sulla on koko Suomen, leikitään nyt, että siis koko Suomi käyttäisi Microsoftia, koko Suomen lasten esseet, kaikki koulutyöt, kaikki luova kirjoittaminen, koko oppilaiden niin kuin kouluajalta Googlen tommosen vision käytettävissä. Niin olisi se ihan käsittämätöntä, mitä kaikkea Google pystyisi tekemään sillä. Ja just se, että sä näkisit, niin kuin, miten oppilasryhmät kehittyy, miten vaikka tämän luokatason esseet vaikuttaa opetukseen, että jos me halutaan viisaampia oppilaita, niin me annetaan tämmöisiä koulutehtäviä, jos me halutaan tyhmempiä oppilaita, me annetaan tämmöisiä koulutehtäviä, ja niin kuin, että ne mahdollisuudet on täysin rajattu, mitä sä tämmöisellä tiedolla pystyt tekemään, että
kaikki oppilaat on pakotettu antamaan kaikki heidän kouludatansa Googlelle. Ja tuommoinen datan keräys ja sen kanssa työskentely, siitä voi koitua paljon hyvää. Tekijät on sitten tahot, Googlet on erilaisia. Niin. Olisiko meillä joku luotettava taho, kenelle mieluummin uskottaisi tämmöinen homma? No se ongelma tulee siinä, että käyttäjäehdot pystyy aina muuttamaan. Ja lait pystyy aina muuttamaan. Leikitään, että Helsingin kaupunki keräisi ne itselleen, että pyörittäisi omaa Nextcloudia. Nextcloud on siis Googlen vastine, että sä voit vaikka omalla läppärillä pyörittää Nextcloud-serveriä, johon sä synkkaat sun valokuvat ja henkilöt, mitkä nyt on kontaktit? Mikä on kontaktit? Yhteystiedot. Yhteystiedot. Niin, yhteystiedot, niin ne ei menisi Googlelle, vaan ne menisi sun omalle serverille. Mä itse asiassa pyöritän Nextcloudia kotona, niin Hollanti just, me käsiteltiin tämä aikaisemmassa episodissa, Hollanti just kielsi niin kuin Googlet ja Microsoftit kaikista kouluista ja kaupungin palveluista, vaan pisti oman Nextcloudin pystyyn ja rupeaa käyttämään semmoisia koulussa. Eli se käytännössä Ranska tulee kovaa perässä. Ranskakin on siirtymässä kokonaan pois kaikista Googlen ja Microsoftin palveluista. Vaikka, mä niin kuin näen sen ongelman siinä, että vaikka me käytettäisiin omia Nextcloudeja Helsingin toimesta, niin sitten sieltä tulee joku rehtori, joka sanoo, että hei, nyt me halutaan tämä data Googlen Selfish Ledger-toiminnan palveluun, koska sitten me voimme tehdä koulustamme tai oppilaistamme paremman. Ja sitten ne kaikki tiedot meni sinne, kun joku teki tämmöisen päätöksen. Mulla ei ole siis mitään ratkaisua tähän ongelmaan, mä vaan näen sen niin kuin potentiaalisena ongelmana. Kun nyt jos me uskotaan, että GDPR ei muutu ja kaikki toimii lain puitteissa, niin lasten käyttäjätietot, käyttäytymisen muokkaamiseen on ehdottomasti kielletty ja laitonta. Ja kaikki, toi Googlen Selfish Ledger-visio on täysin laiton GDPR:n puitteissa. Mutta ei se ole ennenkään ketään estänyt, että joku on laitonta. Mä en niin kuin näe. Se, että joku lupaa, että joo, me ei muokata käyttäjäehtoja ja ei muokata lakeja, niin se on hyvin tyhjä lupaus siinä vaiheessa, kun sulla on kerätty 20 vuoden ajalta kaikki data valmiiksi ja odottaa vaan sitä, että joku nyt haluaa napata sen datan itselleen muuhun käyttöön. Kuten just vaikka kävi se, kun Google keksi Geminin, niin ei sun 20 vuotta sitten ollut, kun sä hyväksyit, teit Gmail-tilin, niin ei silloin Googlen käyttäjäehdoissa lukenut, että me Gemininä luetaan sun kaikki sähköpostit. Mutta kun siellä lukee aina se, että pidätämme oikeuden muuttaa käyttäjäehtoja milloin haluamme. Kysyn tämän saman uudestaan, että ymmärtääkö päättäjät todella pitkäaikaiset seuraukset ja mitä he teki, kun he luovutti oikeudet lasten datasta Microsoftille ja mihin Microsoft voi käyttää sitä tulevaisuudesta. Siitä on hajua, mutta luulen, että joissakin tilanteissa sitten ollaan sen oman työpaikan suhteen, että ei mun tarvitse nyt ottaa vastuuta tästä, että nostan hirveän haloon tällaisesta jostain tietosuoja-asiasta, että eiköhän nyt tässä laita hommat rullaamaan. Mulla tuli itse asiassa tähän mieleen hyvin mielenkiintoinen tarina mun omilta ammattikorkea-ajoilta. Mä kiinnostuin tästä kysymyksestä silloin oppariaikoihin, kun meillä oli paljon tehtäviä, missä niin kun yritys tuli kouluun ja sanoi, että hei, tehkää meille tämmöinen ja tämmöinen visio. Et tehtiin, niin kun, että luokkat, me ideoitiin niin kun uusia tuotteita esimerkiksi. Ja sitten meidän piti allekirjoittaa sen yrityksen kanssa sopimukset. Ja sitten me kysyttiin opettajalta, että hei, mitä tämä pykälä oikein tässä sopimuksessa tarkoittaa? Ja mitä tämä pykälä tarkoittaa? Kun se oli kaikki semmoista niin kuin legalese-lakitekstiä. Ja sitten se opettaja sanoi, että en mä saa kertoa teille. Että opettaja niin kuin ei saa kertoa suomeksi, että mitä se lakikieli siinä sopimuksessa tarkoittaa, kun hän ei ole lakimies. Okay. Ja sitten oli pakko, kysyttiin, että no okei, no jos mä en halua pistää nimeä paperiin, mitä mä en ymmärrä,
niin sitten sä et voi suorittaa tätä kurssia. Niin se oli niin kuin silloin, että hetkinen mitä. Ja mä itse asiassa kysyin, mun tarvitsisi kaivaa ne jostain, mulla ehkä on ne sähköpostit tai jotain. Mä kysyin sen AMK:n, niin kuin, että hei, että kuka lukee mun sähköpostit, koulusähköpostit ja koulutyöt. Me käytettiin silloin itse asiassa kans Microsoftia. Ja vastaus oli, että nämä menee Microsoftille ja Microsoftin käsiteltäväksi, mutta sitten se perusteli se opettaja, että opettajien sähköpostit eivät mene Microsoftin käsittelyyn, että opettajille on kellarissa oma dataserveri. Ja opettajien sähköpostit eivät ole Microsoftin käsiteltävissä, vaan vaan oppilaiden. Ja tämän takia minun ei tarvitse huolestua asiasta, koska opettajilla on eri oikeus ja heillä on omat serverinsä. Niin, ja mä olin silleen, että tämä nyt ei ole mun pointtini, mutta sattuuko sä tietämään, että mikä tilanne tällä hetkellä on, että onko teillä oma dataserveri opettajille varattuna ja oppilaiden tiedot menee Microsoftille? En tiedä. Nyt Joo. tuli ensimmäistä kertaa eteen tämmöinen kysymys. Kyllä. Mutta siellä on joku lobannut opettajille oman serverin ja sitten lasten data annettu pois. Sillä mielellä kirjoittelen ja tietoa jakelen, että jostain ne on kaivettavissa, jos joku hyvä syy on, niin joku saa kyllä ne nähtäväksi. Joo. No jos, kuten todettiin siinä korkeimmassa oikeudessa, että hallitus voi allekirjoittaa lasten tietosuojaoikeudet pois ilman vanhempien suostumusta, niin mitä jää niin kuin vanhempien auktoriteetista jäljelle lasten digitaalisessa elämässä? Ne kotona käytettävät laitteet, niin jos on harrastuneisuutta, niin voi järjestellä sinne jotain avoimen lähdekoodin sovelluksia. Joo. Mutta kyllä koulun hommat, niin taitaa olla silleen menetetty. Jos on opettaja yhteistyössä ja itse on valmis tulee vastaan järjestelee ja tälleen, niin voipi se onnistua. No mun käsittääkseni se oikeuden päätös nimenomaan oli tämmöisestä keissistä. Ja oikeus päätti, että vanhemmalla ei ole sanavaltaa asiaan. Niin, mutta eikö se ollut, niin kuin, että kumminkin oltaisiin haluttu käyttää konetta, mutta ilman niitä käyttöehtoja? Joo. Mutta niin tämä mun huoleni, hyvin usein ihmiset haluaa ymmärtää sen, että mä oon yksilötason yksityisyydestä kiinnostunut. Mutta meidän podcastin huolenaihe on nimenomaan tämä massavalvonnan mahdollistavat mahdollisuudet. Että mitä kun kaikkia valvotaan kaikista asioista, niin mitä kaikkea pystytään tekemään sillä datalla. Niin se, että yksi oppilas kieltäytyisi vaikka käyttämästä sitä läppäriä, niin se ei vaikuta siihen, että kaikkien muiden hänen luokalla olevien data on jo annettu Googlelle ja Microsoftille. Niin, se, että Googlen ja Microsoftin palvelut vaaditaan, käytännössä pakotetaan jo pikkulapsesta asti, niin normalisoidaanko me valvonta kokonaiselle sukupolvelle? Kuten säkin sanoit, että sä käytät sähköpostia vaan siinä mielessä, että sulla ei ole yksityisyyttä. Niin, ehkä vahvasti sanottu, että normalisoi valvonnan, mutta niinku, tai no, mä en ole tässä ajattelussa läheskään niin pitkällä kuin tämän podcastin juontajat, mutta niinku, kyllä se nyt on normalisoitu, että tietoja menee, mitä sillä sitten tehdään, niin se ei ehkä kaikki eivät jaksa. Joo. Jos sä ajattelet tätä, että self-ledger-käytäntö tulisi just vaikka koulujen puolesta, niin mitä se tarkoittaisi lasten autonomialle ja yksityisyydelle? Tämä on hyvin, hyvin filosofinen ja laaja kysymys sinänsä, jos et saa tätä aikaisemmin ajatellut, että ei ole vääriä vastauksia. Se yksityisyys tulee mieleen, että voisiko niin kuin Ledgerille olla antamassa juttuissa vaikka jotain kotipaikkatietoja tai jopa tai syntymäaikoja ja tälleen. Mutta voisi se varmaan ilman niitäkin niin tuohon autonomiaan vähän kajota. Kuulijalle tästä Selfish Ledger-videosta tein lyhennetyn version, mutta siinä on esimerkki, että
tämä ledger olisi autonominen itsessään. Ja se huomaa, että sulla antoi esimerkin, että sillä on kaikkien ihmisten paino, mutta jostain syystä sillä ei ole sun painoa. Sillä on sun äidin paino, sillä on sun siskon paino, mutta sun painoa sillä ei ole. Niin se rupeaa miettimään, että miten se saa sun painon tietoon, että se saa sen ledgerin niin kuin täyteen myös sun painon osalta. Se tietää kaikki sun mieltymykset, koska se seuraa kaikkea, mitä sä teet. Ja se tietää, että ei ole olemassa vaakaa, jonka sä haluaisit ostaa, missä olisi älykytkennät. Niin se luo lennosta sulle räätälöidyn älyvaan ja rupeaa tarjoamaan sulle räätälöityjä älyvaakamainoksia, jotta sä sitten meet ostamaan sen älyvaan, jonka käyttöehdossa lukee, että joo, annan Selfish Ledgerille minun tietoni. Ja tämä oli kauan ennen näitä nykyisiä generatiivisia tekoälyjä. Mä en tiedä, hirvittää, että mihin kaikkeen ne pystyy. Niin, että mä en tiedä, mihin ihmiskunta on menossa. Mutta se, että niin kuin toi sun esimerkki kotipaikan salaamisesta, niin jos sut on koulun puolesta pakotettu hyväksymään ne käyttöehdot, niin kyllä mä kuvittelisin, että se kotipaikka hyvin nopeasti korreloituu suhun, kun Google sitten ostaa nämä palvelut. Jep. Joo. No, tässä mun esitelmäni myötäni kaikkea, mitä me ollaan puhuttu, että oikeudenpäätös, että lapsilla ja vanhemmilla ei ole sanavaltaa lasten tietoihin ja Selfish Ledger esimerkistä, niin onko tämä herättänyt yhtään ajatuksia lastemme, tai onko tämä herättänyt ajatuksia? Kyllä itselleen työhön, että mulla on vähän vanhempia oppilaita, mutta jos mulla olisi ollut heidät niin kuin siinä tietokoneiden käyttöönoton aikoihin, niin voisi varmaan nyt muutamia hyviä vinkkejä ja juttuja kerrottavana lisää. Joo. Että mitä siinä läppärillä itsekseen nyt kannattaa tehdä, että miten suhtautuu tällaisiin rekisteröitymisiin sinne tänne ja muuta. Että se semmoinen vapaus on nyt isommilla oppilailla käytännössä, koska opettaja ei koko ajan valvo sitä ruutua, että mitä he siellä tekevät sitten. On kaikenlaista sovellusta ja peliä mahdollista siihen kuitenkin selaimen kautta saada käyttöön. Toi on itse asiassa erittäin hyvä pointti, että kuinka tärkeää lapsille olisi informoida just tämmöiset asiat, mutta kykeneekö joku ekaluokkalainen edes käsittämään, mistä on puhe? Ei varmaan sen ikäinen vielä, mutta joo. Pitäisi tietysti sen lukutaidon kanssa sitten mennä se koneen käytön alta liian aikaisin. Niin. Viimeinen kysymys. Jos vanhempi tulee luoksesi huolestuneena näistä kysymyksistä, niin mitä käytännön neuvoja antaisit? No, pitäisi varmaan mennä sieltä Helsingin sivuilta. Sieltä täyttää tämmöinen lomake, että saa ne lapsesta kerätyt tiedot itselleen. Sen voisi tehdä. Niin se GDPR:n tietosuoja. Joo. Sitä sitten tulkkailemaan. En tiedä, onko nyt semmoista auttavaa puhelinta silleen nyt kaupungin puolelta tarjolla. No varmaankin vastailevat tuolla Digi-Helsingissä. En ole nyt itse tullut katsomaan, mutta se iso toimisto, niin kai siellä joku tietää. Joo, se oli sinänsä viimeinen slide. Juu, kyllä, ei ole enempää slideja. Kiitos, että olit täällä vastailemassa meidän kysymyksiin. Ja, haluatko sä sanoa jotain? No, eipä tässä tosiaan en ole työntekijänä ollut kommentoimassa, vaan tälleen yksityishenkilön sattumoisi on tuommoisessa hiki-AV-hommassa siellä koulussa. Juu, ehdottomasti, että varmasti niin tältä saralta, että itsellänikin paljon kysymyksiä, johon sä osasit niin kuin opettajan näkökulmasta kertoa ja oppilaan kanssa, mutta se kysymys, että mitä asialla voi sitten tehdä, niin se on sitten se ongelmallisempi kysymys.
Joo, tuolla on nohevampiakin digi-AV-vastaavia sitten. Okei. Sitten terveisiä, jos joku on kattelemassa, niin pahoittelut kaikista virheistä. Tai jos on jotain tiennyt. Joo, Juu, se kaikille ootas, digi-AV-vastaava. digi Mutta sitäkään en ole AV. varma, että onko tämä virallinen nimi, että tuo nyt on tuommoinen Mikä on AV? työnimi. Audiovisuaalinen. Eli Okei. huolehditaan muistakin laitteista kuin läppäreistä, mitä siellä koululla on. Niin, Eli niin. ollaan sen Kaskon ja Digi-Helsingin tämmöisiä apureita. Sieltä ja Rekseltä tulee näitä pyyntöjä, että tehkääpäs tommonen, ja sitten me vaan tehdään. Käytännössä niitä laitteita järjestellään, inventoidaan kerran vuodessa. Se on se isoin homma ja jaetaan koululaisille käyttöön, mietitään mikä on fiksuin tapa jakaa ja koneita ja säilyttää niitä ja ohjeistetaan opettajia. Juu, Semmoista aika simppeliä hommaa. kaikille kuulijoille, jotka sattuu tietämään aiheesta enemmän tai haluaa tulla keskustelemaan toi filosofia yksityisyydestä ja koulumaailmassa, niin ottakaa yhteyttä ja olette aina tervetulleita, että pistäkää podcastia jakoon ja laittakaa se koulussa oppilaille tämä, varsinkin se selfish ledger ja se oikeuden käyttäjäehtojuttu, niin varmaan syntyy keskustelua vanhempien oppilaiden keskuudessa. Ja toivottavasti opettajienkin. Mutta joo, jos ei enempää, niin kiitos, että tulit podcastiin. Kuulemiin. Kuulemiin.